Tehdään sellainen, että mä selaan näitä kortteja, niin sano stop jossain vaiheessa. Stop. Okei. Laitatko nimen siihen? Tälle puolelle. Joo. Loistavaa. Näin. Sitten laita käsi näin. Ja toinen käsi siihen päälle. Pidät tiukasti siellä. Ja sitten otetaan tästä korttipatakasia. Mä vähän lämmitän tätä selustaa. En polta korttia, mutta ihan sen verran vaan, että se mustuu. Okei. Näin. Ja sitten tää voi vähän olla nyt lämmin, mutta se ei pitäisi kauheasti polttaa. Sitten rupea keskittyä siihen tunteeseen, että se lämpö lähtee siirtymään. Pikkuhiljaa. Jestas. Apua. Näytä kameraa. Saanko pitää tän kohdalla? No saat tietysti. Jee. Kiitos. Kiitos. Aika kova temppu. Helvetti kova temppu. Vitsi mikä temppu. Aika kova. Miten tää on mahdollista? Koska sä et Ei edes siinä oo mitään mun järkeä. mielestä polttanut tätä niin paljon, että